Suomen keskellä on. Kaitsee heitä ja johdattaa heitä eläväin. Vesilähdetten tykö ja Jumala on. Kuivaava kaikki kyyneleet heidän silmistänsä. Ja kuin hän seitsemännen sinetin avasi. Oltiin ääneti, taivaassa lähes puoli hetkeä. Ja minä näin seitsemän enkeliä, Jumalan edessä seisovan, joille seitsemän basunaa annettiin. Ja toinen enkeli tuli, ja seisoi altaarin edessä, ja hänellä oli kultainen pyhän savun astia, jolle paljon suitsutusta annettiin. Kaiken pyhän rukouksiin kultaiselle alttarille antaksensa, joka on istuimen edessä ja suitsutuksen havu. Pyhän rukouksista nousi enkeli kädestä Jumalan eteen. Seitsemän.